Morjesta! Tällä videolla katsotaan vähän perusasioita maalipinnan kiillotuksesta FlexiPadsin tuotteilla. Ennen kuin mennään tähän kiillotukseen, auto pitää pestä äärimmäisen hyvin. Siihen varsin oiva väline on FlexiPadsin Merinovilla pesukinnas. Sillä kannattaa auto pestä ensin kokonaan, tehdä pienpoistoa, raudanpoistoa, että tästä maalipinnalta saadaan kaikki epäpuhtaudet pois. Mulla on tässä jo kiillotuskone valmiina kädessä, mutta katsotaan vähän ensin, mistä tässä on kyse. Me on tähän tehty tämmönen alue, jota tullaan kiillottamaan, ja siinä näkyy virhejälkiä, nimenomaan tämmöisiä pyöritysjälkiä ja toki pieniä naarmujakin, mutta ne on sen verran kevyitä, että me valitaan tämä keskikarkea Fine Cut-aine, ja siihenhän sopii oranssi ja sininen keskikova sieni, ja niillä me lähdetään sitä kiillottaan. Mutta katsotaan ensin pikkusen perusasioita, eli tässä on hyvin kuvattu, tämä oranssi viiva on auton kori. Sen päällä on pohjamaali, sitten on värikerros, joka tässä kohdeautossa on nyt musta, sitten on kirkas lakka päällä, ja sen päällä näkyy näitä esimerkiksi teollisuussaasteita, erilaisia haalistumia, jarrupölyä ynnä muuta, ja ne on ne, mitä me näillä aineilla kiillotetaan, eli jos oikeasti on niin suuri lovi auton maalipinnassa, että sieltä näkyy vaikka pohjamaali, niin sehän ei tietenkään kiillottamalla lähde, vaan silloin pitää laittaa vaikka tulitikun päällä siihen pikkusen maalia tai näin poispäin, mutta näitä naarmuja ja haalistumia ja pyöräjälkiä ja tämmöisiä, niin niitä pystytään tällä kiillotuksella eli kotosammin myllytyksellä käymään läpi. Me valitaan tällä kertaa tämä sininen sieni, ja tämä on tämä hex-kuvioitu sieni, ja kuvion ideahan on se, että näihin väleihin saa pikkusen tätä ainetta jäämään paremmin. Se voi sormella siihen pikkusen levittää, se menee tonne väleihin mukavasti. Sitten sitä voidaan pikkusen painelemalla siihen pintaan levittää, ja kierroksethan on tärkeä. Moni sekoittaa kulmahiomakoneeseen eli rälläkkään tämmöisen kiillotuskoneen, jonka pyörintänopeus on aivan täysin väärä, eli pyörii liian kovaa. Tähän varsinkin alkuun niin ihan tommonen 800-1000 kierrosta riittää. Meillä on tämä säädettävä kone, mistä pienin mahdollinen on tällä hetkellä 800, niin me valitaan se ja ruvetaan sillä tätä tahnaa levittää. Niin kuin näkyy, niin tälläkin hetkellä tulee pikkusen roiskeita sieltä, että puhumattakaan, jos olisi paljon kovempi vauhti, niin tosiaan teipillä on rajattu, kun tässäkin on muovipintoja vieressä, niin niitä kannattaa pikkusen suojata. Ja sitten kun auton pinnassa on erilaisia muotoja, niin tietenkin tämmöiset terävät kantit ja näin, niin ne pitää ajaa paljon pehmeämmin eikä painaa kovaa. Tähän alkuun, kun levitetään ainetta ja tehdään kevyttä kiillotusta, niin riittää koneen oma paino tai ihan maksimissaan 1 tai 2 kilon paino, koska ainahan pyritään mahdollisimman vähän vaurioittaan ja hioon auton maalipintaa, eli kokeillaan sen takia aina mahdollisimman kevyellä aineella ensin. Emme valinneet tuota karkeinta tahnaa, koska ensin tehdään testi, että riittääkö tämä karkeus. Nyt kun aine on hyvin levitetty, voidaan panna vähän kierroksia lisää. Nyt tosiaan mulla on 1600 kierrosta koneessa, ja joka kohta kun on 2 tai 3 kertaan menty kevyesti ylitte, niin sitten kannattaa katsoa, että miltä pinta näyttää. Otetaan FlexiPadin mikrokuituliina, ja tästä tosiaan löytyy tämä hienompi kiillotukseen oleva puoli ja sitten pitkäkarvaisempi, imukykyisempi puoli. Niin katsotaan tuolla imukykyisellä puolella vähän, että riittääkö tämä kiillotus vai tarvitaanko siihen väkevämpää ainetta. Näyttää aika kiiltävältä. Mielestäni ei tarvita karkeampaa kiillotusta tähän kohtaan. Laikan vaihtoa ja siirrytään Zero Swirl-aineeseen, eli tällä saadaan ne aivan pienimmätkin valoheijastumat pois, eli tämä on se kaiken hienoin aine, ja siihen tietenkin musta tai punainen sieni. Musta on kaiken hellävarasin ja pehmeä, ja tämmöiseenkin muotoon, mikä tästä löytyy, tämä kouru, niin tämmöinen pehmeä sieni ja pehmeä aluslaikka-yhdistelmä menee mukavasti. Pehmeä laikka paikalle, pikkusen ainetta. Aineen vaihdon yhteydessä edellinen tuote puhdistetaan siitä karkeampi tahna pois. Ja nyt huomaa ihan käsituntumasta ja aineesta, että ollaan huomattavasti pehmeämmän laikan kanssa työskentelyssä. Ja sama 2-3 kertaa mennään kaikki alueet läpi. Tää punainen aine, eli kaikista hienoin, ei
varsinaisesti lakkapintaa enää hio, vaan tällä saadaan nämä viimeiset ihan pienet hiontapyörrejäljet pois ja saadaan se optimaalinen kiilto siihen aikaan. Sitten pyyhkästään meidän testialue, saadaan siitä isommat aineet pois. Silmin nähden jo niin on aivan selvä ero siinä kyllä, kun valoa kohti peilaa, niin ei näy yhtään niitä pyöritysjälkiä tässä ajetulla alueella. Ja tää tosiaan ajettu vaan keskikarheella 3 kertaan ja hienolla aineella 3 kertaan. Siinä nähdään tosi selvästi ero. Ja tietenkin tämän jälkeen pitää maalipinta suojata vielä kevyellä hienolla vahalla, eli tämä nimenomaan poistaa ne vahat, poistaa epäpuhtaudet, hioo jopa lakkakerrosta pikkusen alaspäin, niin tosiaan pieni kevyt vahaus tämän käsittelyn jälkeen. Ja katsotaan me vielä tuosta takakulmasta toinen paikka, missä on vähän isompi naarmu. Koitetaan se siitä ottaa seuraavaksi pois. Mä valitten kuitenkin tämän keskikovan keltaisen, koska tässä on tämmöistä notkoa jonkun verran, niin tämä vähän pehmeämpi sieni taipuu siihen paremmin. Nyt ei tarvita ihan hullumaisesti tätä ainetta, koska tällä leikkaavalla aineella mä ajan ainoastaan tämän naarmun kohdan, ja sitten tuolla keskileikkaavalla mennään tämä paneeli muuten. Normaalistihan ei tarvitse teipillä mitään ovenreunoja suojailla, mutta nyt kun halutaan tällä videolla näyttää selvä alue siitä, niin saadaan mukavampi ero siihen. Sitten kun siinä on isompi naarmu saatu ajettua, vaihdetaan keskikovaan aineeseen ja laikkaan, eli otetaan siitä sininen sieni, mitä tuo etunurkallakin jo käytettiin, ja laitetaan Fine Cut-aine ja käydään koko kyseinen paneeli sillä läpi. Se olisi paneeli ajettu sitten tuolla Fine Cutilla eli keskimmäisellä aineella. Sitten siirrytään punaiseen ja hienoimpaan. Laitetaan tämä vähän kovempi, mutta viimeistelyyn tarkoitettu hex-kuvioitu. Ja sitten pienet kierrokset taas, ettei lennä aine pois ja ruvetaan hiljaa ajaan kiiltoon. Tässäkin kun on tämmönen terävä ulkoneva kantti, niin sitä ei kannata suoraan tästä ajaa koneella, vaan pikkusen hakee sen muodon sillä, että ei tule kovaa pintapainetta yhdelle kohdalle, koska sehän on selvä asia, että se korkea paikka lähtee siitä kuluun paljon enemmän sitten kuin muut kohdat, niin varsinkin noilla karkeammilla tahanoilla, niin pitää olla tarkkana, että ei aja puhki lakkapintaa noista korkeista paikoista. Se olisi paneeli ajettuna ja mikrokuituliinalla vielä ylimääräiset siitä pyyhittynä, eli tämä mentiin nyt kaikilla 3 aineella. Se isomman naarmun kohta pelkästään tällä karkealla tahnalla, sitten koko paneeli keskikarheella ja koko paneeli Zero Swirly viimeisellä aineella, jolla kyllä on yllättävän suuri vaikutus. Nytkin keskimmäisen aineen jälkeen näkyy selvästi pyöritysjälkiä vielä, mutta kyllä vaan viimeinen aine sen siitä poisti ja se on tällä hetkellä aivan virheettömän näköinen. Tällä menetelmällä voi myöskin mennä muovisia osia, eli esimerkiksi peilit, jotka tästäkin autosta kiillotettiin, niin kyllä on melkoinen ero, koska nekin on auton ulkonailla aika isot osat ja aurinko ottaa niihin mielellänsä kiinni, niin niihin saadaan hyvää kiiltoa. Ja niin kuin videolta näitte, niin kohtuullisen yksinkertaista hommaa on loppujen lopuksi auton maalipinnan kiillottaminen. Joka työvaiheeseen valitaan oikea aine ja oikeanlaiset laikat, niin kyllä rupeaa koneet kiiltään. Suosittelen FlexiPatchin tuotteita kaikille.